Mie tahtoisin ihan tavallisen työpaikan. Semmoisen, missä pomo on paikalla, kun sitä tarvii. Työkaverit ei nuki eikä nälvi. Kysyä uskaltaa ja apuakin kehtaa pyytää. Hommansa voi hoitaa niin hyvin kuin taitaa ja muutkin sen huomaa. Uuttakin oppii, vaikkei kaikkien kotkotusten tahtiin hyppisikään. Semmoisen tavallisen työpaikan mie tahtoisin. Ei tarvis töihin tullessa pelätä ja kotiin vois lähteä hyvillä mielin. Tervetuloa mukaan Hyvän Työn foorumin lanseeraustilaisuukseen. Tää on hienoa nähdä teidät täällä ja kohdata ihmisiä tuossa aamulla. And we warmly welcome also our international guests from Italy. We are starting a Finnish-Italian project on work psychology for sustainable organizations, and we have some guests from Italy also here. We are going to speak in Finnish, but you have some material in English also. Mun nimi on Sahimaa Jaakko. Toimin työ- ja organisaatiopsykologina hyvän työn puuhamiehenä, niin kuin tämä kaveri myös tässä. Joo, Sami Rooman, se oli varmaan, mennäänkö viime toissa kevääseen? Toissa kevääseen me oltiin Jaakon kanssa Porkkalanniemessä johtoryhmätyöskentelyn päätteeksi. Me päädyttiin veneilemään, mulla on vene siellä ja nautittiin kauniista kevätpäivästä ja ruvettiin siellä miettimään, että kun tämä työn tekeminen on niin kuin todella mahtavaa. Tästähän tulee hyvä olo, tämä luo merkityksellisyyden kokemusta. Ihmiset siellä, keiden kanssa me oltiin tehty päivä, meillä oli hyvä työpäivä, heille avautui palautteen mukaan niin kuin sellaisia oivalluksia, mikä oli meidän työn fokuksessakin silloin. Ja sitten me luetaan valtamediaa, uupumista, kärsimystä, kurjistumista. Tuntuu, että työelämä on jonkinnäköinen rangaistus. Niin siitä me jotenkin lähdettiin rakentamaan tätä ajatusta. Silloin meillä eka kertaa syttyi yhteinen ajatus siitä, että miten me voitaisiin olla edistämästä tämmöistä hyvän työn teemaa. Ja mielenkiintoista oli se, että me oltiin omilla tahoillamme tätä asiaa pyöritelty jo ikään kuin vuosia aikaisemmin. Ja silloin syttyi tämä ajatus. Sitten mennään ajassa puoli vuotta eteenpäin viime kevääseen, jolloin me oltiin Prahassa. Siellä järjestetään tämmöinen EAVOP-kongressi, eli Euroopan organisaatiopsykologien tämmöinen tutkimuskonferenssi tai kongressi. Me oltiin siellä hakemassa vähän niin kuin uusinta tietoa, uusinta tutkimusta siitä, mitä työelämätutkimuksen äärellä tapahtuu. Ja yhden kongressipäivän päätteeksi illalla lyötiin kättä päälle sen suhteen, että tähän me laitetaan nyt omat paukkumme ja tätä me halutaan lähteä edistämään. Ja se ajatus, mikä meillä muodostui ja syntyi, oli se, että me tarvitaan enemmän tämmöistä myönteistä puhetta työelämästä ja sitten toisaalta konkreettisia toimia, tekoja tämmöisen kestävän työn puolesta. Mitä se kestävä työ sitten on? Kerro Sami. No tuossa oli Irja Askolan runo tuohon alkuun. Melko suoraviivainen runo, mistä ei tarvitse kauan pohtia, että saa kiinni. Että miten työtä voisi tehdä sillä tavalla, että sitä jaksaa. Katsotaan kohta vähän tutkimustuloksia, että sitä jaksaa tehdä vuodesta toiseen, eikä vaan sellaisia sprinttejä. Ja kestävä työ, niin se on terveellistä, se on turvallista ja se on tuottavaa. Ja se on myös meidän niin kuin sellainen akateeminen niin kuin baseline, mitä me tutkitaan, tai mitä me luetaan oikeastaan, mitä me opiskellaan. Se on toinen, ja sitten toinen on positiivisen psykologian työelämätutkimus, että nyt on 20 vuotta suurin piirtein, vähän reilu. Se oli 2002 varmaan, kun APA lanseerasi tällaisen oman, niin kuin APA siis American Psychological Association, niin
tällaisen ikään kuin oman tutkimustradition, jossa tutkitaan voimavaroja ja sitä, mikä saa ihmisen voimaa hyvin, sitä, mikä luo merkitystä. Niin tässä on se meidän akateeminen pohja. Suomalaisessa työelämässä ja työelämätutkimuksessa yksi idoli ainakin mulle henkilökohtaisesti on Jari Hakanen tuolta Työterveyslaitokselta, joka mun mielestä ihan tietoisesti tutkimuskohde ja aihevalinnoillaan vaikuttaa myös siihen, että tutkitaan myös niitä työelämän positiivisia ilmiöitä. On hän tutkinut työuupumusta, mutta on tutkinut myös työn imua. Tällä hetkellä Jari Hakasella taitaa olla käynnistymässä esimerkiksi tutkimus toivon ja toiveikkuuden merkityksestä työelämän arjessa, työyhteisöjen arjessa. Ja ehkä tässä ajassa, missä tuntuu, että maailmanpolitiikassa ja monella tasolla on aika niin kuin lohduttomiakin näkymiä, niin me nimenomaan tarvitaan sitten myös tämmöistä myönteisempää näkökulmaa, toiveikkaampaa näkökulmaa. Ja tietyllä tavalla sit voi ajatella, että meillä ihmisillä ja työyhteisöillähän on vähän niin kuin lajityypillisestikin taipumus mennä sinne negatiivisen puolelle. Työ on omalla tavallaan luonteenomaisesti myös ongelmien ratkaisua, mutta meitä tavallaan kiinnostaa myös se, että mitäs tällä janan pluspuolella oikein tapahtuu, mitä me voidaan sieltä tutkia, mitä me voidaan tarkastella, mitä me voidaan oppia, mitä me voidaan levittää. Et tarkoitus ei ole missään nimessä olla sillä tavalla päälle liimatun positiivinen. Et siitä ei ole kyse, vaan siitä, että kun me pidetään siellä sitä, tai se menee siis sillä tavalla meillä ihmisolentoina, että tämä miinuspääty ei tavallaan vaadi ponnisteluja. Kaikki me, joilla alkaa olla niin kuin kilometrejä pikkuhiljaa kertynyt, niin me huomataan, että se miinukseen päin kallellaan oleminen tapahtuu ikään kuin luonnostaan, koska on mielekästä ajatella, että asiat ei ehkä toimi tai ei ehkä onnistu tai menee ehkä huonosti ja skannata sieltä ympäristöstään uhkia. Se on niin kuin tietystä näkökulmasta fiksua. Niin näin ollen se vaatii tietoista ponnistelua tarkastella sitä plussaa, koska se on samaa aikaa olemassa siellä, ihan sata varmasti. Ja toinen sellainen, mikä monesti unohtuu, nyt on ollut aivan loistava kirja Keltikangas Järviseltä tullut, monelle ehkä alkaa olla tuttu, vaikka onkin ihan tuore kirja, jossa niin kun puhutaan paljon siitä yksilöllisyyden ja individualismin tietystä niin kun, miinuspuolesta, sanotaanko nyt näin, niin yksi meidän kantava juttu on, että näitä hommia tehdään yhdessä. Koska me ollaan tosi yhteisöllisiä olentoja, paljon enemmän kuin tämä meidän ihon luoma illuusio antaa ymmärtää. Me ollaan niin kuin hypersosiaalisia olentoja ja tämä ei ole nyt kiinni siitä, että onko introvertti vai ekstrovertti. Me tarvitaan toisiamme ja toisia ihmisiä meidän ympärille ja paljon hyvää tapahtuu yhteisöissä. Ne on oikeastaan ne parhaiten toimivat heimot ja laumat, jotka selviää. Ja katsokaa tätä Suomeakin, täällä jossain niin kuin hemmetti niin kylmä, että Kalifornia akut ei toimi ja vaikka toimisikin, niin napit on niin jäässä, että niitä ei voi käyttää. Ja silti meillä on täällä niin kuin tällainen toimiva, ihana yhteiskunta, missä pystyy luottaa siihen, että valtaosalla on puhtaat jauhot pussissa. Se, mitä me ollaan tekemässä, miten me orientoidutaan tähän hyvän työn foorumiin, niin me ollaan Samin kanssa siitä puhuttu, että me halutaan oma ammatillinen työpanoksemme seuraavina vuosina laittaa tähän teemaan, kestävän työelämän edistämiseen, myönteisemmän työelämäpuheen edistämiseen. Me ollaan käännetty katsetta jo jossain määrin tonne 5 vuoden päähän, seuraavaan vuosikymmeneen. Ehkä me 20-30-luvulle tultaessa ollaan vähän fiksumpia sen suhteen, että mitä semmoinen kestävä työ vaatii, mitä se pitää sisällään, mitä ne on ne toimivat työyhteisöjen käytänteet kestävään työhön liittyen. Me suhtaudutaan tähän tämmöisenä tutkimusmatkana, jota me saadaan olla tekemässä aika hienojen toimijoiden kanssa. Eli ihan eturivin toimijoita suomalaisesta työelämästä. Tässä on joukko,
joukko, jotka jo tähän mennessä on sitoutuneet ja lähteneet mukaan. Eilen tuli juuri vahvistus yhdeltä ammattikorkeakoululta, joka haluaa lähteä meidän kanssa tekemään tutkimuspuolta ja kehittämishankkeita näiden teemojen äärellä. Et jollain tavalla on ollut kiva huomata se, että näissä teemoissa on imua ja sitten tämä on liian tärkeä teema siihen, että tämä redusoituisi vaan siihen, mitä minä ja Sami tehdään. Ja siksi me ollaan niin hirveän kiitollisia, että me ollaan saatu hienoja organisaatioita, hienoja toimijoita mukaan ja ajatus, että tehdään tästä yhteinen juttu. Ja ei tästä oikeastaan tarvitse tehdä edes yhteistä juttua, kun me vähän katsottiin teidän organisaatioiden tämmöisiä sloganeja ja lasautuksia ja nostoja, mistä te puhutte. Ei ole kaikki organisaatiot edustettuna tässä, mutta suuri osa. Sieltä on muutamia nostoja. Kestävän työelämän edelläkävijyydestä, terveen työelämän kumppanuudesta, puhumista, parhaasta johtamisesta, työelämästä sellaisena kuin sen pitäisi olla, hyvän työn paikasta, tutkitusta tiedosta. Te itse myös puhutte. Ja tavallaan se ajatus on se, että löydetään niitä yhteisiä intressejä, yhteisiä sanotuksia ja sitten yhteistä konkreettista tekemistä ja tekoja, joilla me näitä asioita voidaan suomalaisessa työelämässä aidosti yhdessä olla edistämässä. Joo, me ollaan leikitty sellaisella ajatuksella, tai me ollaan nyt, katsotaan muokkautuuko se johonkin, mutta tätä puuhamiehet-sanaa käytetty ja siinä on se idea, että aina niin kuin kaikki tietää, että kaikissa hommissa pitää olla joku sellainen puuhamies. Se on vähän nyt niin kuin tällainen, uskaltaako näitä mies-naisjuttuja täällä, mutta kuitenkin että sen sijaan, että me oltaisiin jotain niin kuin hyvän työn presidentti ja vice-presidentti. Että tässä ei ole niin kuin tarkoitus boostata mun ja Jaakon egoa, vaan nimenomaan saada tällaista ikään kuin liikettä aikaiseksi. Se on ihan sama, että minkä tavallaan niin kuin jotenkin otsikon alla kumppanit ja asiakkaat sitä tehdään, mutta kunhan vaan kaikki jotenkin yhdessä yritettäisiin pitää tätä eetosta mielessä niin tuli vielä tuosta mieleen, mitä sanoit. Vähän näkymiä hyvään työhön. Mitä se meidän mielestä on, mitä se kestävä työ meidän näkökulmasta on. Me ollaan rakennettu tämmöistä aihiota siitä, mitä on ne hyvän työn raamit. Ainakin me ajatellaan, että se muodostuu hyvinvoivista yksilöistä, joilla on tarvittavat taidot, kompetenssit, osaamiset ja kyvyt tämän hetken ja tulevaisuuden työelämää ajatellen. Mitä ne on ne tulevaisuuden taidot ja osaamiset, mitä yksilöt tarvii, se on meille kaikille osittain vielä mysteeri. Ja sitten jos mietitään sitä, että tässäkin tätä yksilö-yhteisöbalanssia, niin tässä se alkaa jotenkin enemmän olla kohdillaan, että se yksilö on tuolla niin kuin yhtenä osana sitä kokonaisuutta ja minkä näköisessä yhteisössä se toimii. Me ollaan organisaatiopsykologia ja just tuossa keskustelin, että noin 10 vuotta sitten alettiin tuomaan Suomeen sellaisia organisaation niin kuin interventiomalleja, joilla rupesikin olemaan valtava vaikuttavuus yhtäkkiä. Ensin oli veivannut valmennusta niin kuin ekat 10 vuotta ja ihmetellyt, että oppiiko ihmiset vai eikö opi, vaikka niin kuin tykkääkin ehkä siitä valmennuksessa olemisesta. Ja sitten me ruvettiin tuomaan sellaisia malleja, jotka vaikuttaa ehkä siihen, että miten se tiimi toimii, mikä on se organisaation toimintakyky. Sen sijaan, että keskitytään terveyteen tai hyvinvointiin pelkästään, niin katsotaan myös sitä organisaation toimintakykyä. Ja Jaakon kanssa Terveystalolle perustettiin vajaa 10 vuotta sitten organisaatiopsykologian tiimi, jossa mä oon edelleen. Meitä on nyt 20 ja aluksi meitä taisi olla 3. Että tälle on niin kuin asiakkaat on löytänyt sitten niin kuin meidät pikkuhiljaa ainakin. Hyvä. Ehkä tuohon johtamisosuuteen liittyen todettakoon se, että tuossa me ollaan tietoisesti tehty siitä jäsennystä 2 tasolle. Että on sitä ylintä liiketoiminnan johtamisen tasoa ja sitten sitä arjen esihenkilötyötä, arjen lähijohtamista. Tässä itse kukin varmaan on huomannut, että viimeisen ehkä 10 vuoden aikana on ollut mielenkiintoinen tämmöinen itseohjautuvuusbuumi, jossa mentiin vähän heiluriliikkeen omaisesti aika äärimmilleen semmoisessa itseohjautuvuuspuheessa. Ja mä oon ihan tyytyväinen, että viime vuosina nyt on alkanut se heiluri tulee vähän takaisin taas siihen, että on alettu korostaa sen hyvän lähijohtamisen merkitystä, koska on huomattu, että ehkä ihmiset tarviikin sitä
arjessa myös sitä ohjausta ja tukea sen työnsä niin kuin suorittamiseen. Itseohjautuvuus on hyvä juttu, sitä pitää tukea, mutta samaan aikaan se monessa organisaatiossa näyttäytynyt, että ihmiset koki oman niin kuin, asemansa vähän orvoksi. Ei tiennyt enää, mistä sitä tukea ja apua siihen työhönsä saa. Ja mun mielestä toi arjen lähijohtamispuoli on hirveän tärkeä. Ja täälläkin on Edukon edustajia mukana, joiden kanssa toisaalta ollaan saatu Jannen kanssa tehdä podcastia, Hyvä paha johtaminen podcastia näistä johtamisteemoista, ja Pasi siellä Jannen kanssa tekee sitä käytännön kehittämistyötä noiden teemojen äärellä myös. No, toisen kumppanin taloustutkimuksen kanssa me ollaan laitettu jo vähän niin kuin pyöriä liikkeelle ja ollaan ensimmäisiä tämmöisiä hyvän työn trendejä lähdetty tutkimaan. Niin. Työuupumusta, kurjistumista, kärsimystä. Tärkeää päästä pois mahdollisimman nopeasti ja vaurastua, ettei tarvitse tehdä sitä. Ja 74% viihtyy omassa työssä. Meillä on 700 henkilön, niin kuin voidaan sanoa, melko kattava otos ja näin suomalaiset ajattelee. 74% viihtyy hyvin omassa työssään. Toisaalta 72% ton datan perusteella sanoo, että olosuhteet oman työn tekemiseen on hyviä. Ei se ehkä niin kurja se meidän tilanne työelämää koskien kumminkaan ole. Valtaosalle työelämä näyttäytyy ihan niin kuin positiivisessa valossa. Me ei haluta ikään kuin kääntää katsettamme myöskään niiltä epäkohdilta, ongelmilta ja kehittämisen tarpeilta, mutta samaan aikaan meillä on moni asia meidän suomalaisessa työelämässä hyvin, sellaisia, mistä me voidaan olla ylpeitä. No me kysyttiin myös tästä kokemuksesta tätä niin kuin työelämäpuhetta koskien. Noin puolet on sitä mieltä, että työelämäpuhe on liian negatiivista. Ja tätä me halutaan omalta osaltamme olla myös siihen vaikuttamassa. No nyt jos miettii, että mikä tämä Hyvän työn foorumi on, mistä me halutaan lähteä liikkeelle. Ensinnäkin ajatus on se, että se mitä Hyvän työn foorumi 5 vuoden päästä on, se voi olla paljon muutakin, mitä me nyt osataan nähdä tai visioida. Mutta meillä on muutamia ajatuksia ja muutamia tavoitteita. Eli on 2 päätasoa, on tämä myönteinen ratkaisukeskeinen työelämäpuhe ja se on viestintää, esille tulemista, mennään kohta vähän yksityiskohtiin, mitä se tarkoittaa. Ja sitten toinen on tämä tutkiminen, kehittäminen ja levittäminen. Ja mennään siihen kohta katsoa. Meillä on, vaikka tämä on lanseeraustilaisuus, niin me otettiin vähän varaslähtöä kyllä, että meillä on muutamia käytännön esimerkkejä jo siitä, että mitä tämä tarkoittaa. Käytännössä kehittämistyön, tutkimustyön osalta on 2 trackia. Meillä on jo käynnistynyt tai starttaamassa tämmöisiä ihan konkreettisia organisaatiokohtaisia kehittämisen projekteja. Turun kaupungilla ollaan jo lähdetty liikkeelle tarkastelemaan monikulttuurisia työyhteisöjä, mitä elementtejä siellä on syytä tunnistaa, jotta tämmöinen monikulttuurisuus saadaan valjastettua vahvuudeksi työyhteisöissä. Ja mä just tuosta kirjoitin raporttia nyt keskiviikkona, niin tästä monikulttuurisuudesta esimerkiksi sellainen, mikä oli tosi hauska, mikä sieltä datasta tuli esille, niin on se, kun ei osata samaa kieltä. Tai osataan, mutta auttavasti, että se ei ole niin täydellinen se kieli, niin sun on pakko ikään kuin kommunikoida paljon muilla keinoin. Ja tämä aiheuttaa sellaisen ilmiön siinä ryhmässä, että syntyy aika sellainen häpeä vapaa tilanne.
koska kaikki on niin kuin vähän niin kuin nolossa tilanteessa koko ajan, niin sitten se on sellainen, niin kuin Esa Saarisen sanoi, ivanaurusta vapaa yhteisö, ja kaikki on vähän, jolloin sulle syntyykin oikeastaan sellainen aika anteeksi antava ja salliva suhde toiseen, kun kaikki ollaan samassa ymmärtämättömyyden liemessä, ja silti yritetään tehdä parhaamme, jolloin onkin aika iloinen ilmapiiri, kun ei tarvitse miettiä sitä, että miltä mä näytän noitten, tai minkä näköisen vaikutelman musta tulee, kun me kaikki yritetään tässä vähän niin kuin parhaamme mukaan ja ollaan kukin vuorollamme vähän nolossa tilanteessa, niin syntyykin työyhteisöön tosi sellainen iloinen ja hilpeä ilmapiiri, joka me pystyttiin myös kokemaan, kun me oltiin näissä työyhteisöissä pari päivää keskustelemassa ja tutkimassa ja kyselemässä ja haastattelemassa. Muina tuommoisina konkreettisina projekteina meillä on tuossa jo Tekonivelsairaala Coxan kanssa, me ollaan tämmöistä osallistavan johtamisen kulttuuria tarkastelemassa. Suomen Pankilla on starttaamassa vähän tämmöinen niin yhteistyön ja ehkä innovoinninkin teemoihin liittyviä juttuja. Rentalla ollaan startettu tämmöisen esihenkilötyön kehittämisen äärellä. Suunnitelmissa on myös tämmöisiä korkeamman tasoisia ikään kuin kehittämistutkimushankkeita, joista esimerkiksi yliopistot, ammattikorkeakoulut on ollut hyvin kiinnostuneita, että minkälaisia yhteisiä projekteja voidaan laittaa liikkeelle sen suhteen, että myös akateemisessa mielessä uskottavaa tutkimusta kestävästä työelämästä saataisiin tehtyä. Toinen osa-alue meidän työtä on tämmöinen vertaisoppiminen ja jakaminen. Sitä me ollaan tekemässä tänään täällä. Me tullaan tämän foorumin jäsenorganisaatioiden ja kumppaniorganisaatioiden kanssa järjestämään tämmöisiä ikään kuin suljetumpia foorumitapaamisia, jossa yksi keskeinen ajatus on, että jaetaan ja ristiinpölytetään semmoisia kestävän työn käytänteitä, toimivia työkäytänteitä. Organisaatiot on eri maturiteettiasteella erilaisissa asioissa ja se on hedelmällistä tavallaan jakaa sitten niitä löydöksiä, oppeja, kipuja, joita itse kukin organisaatio matkallaan ja taipaleellaan käy läpi. Sitten meillä tulee olemaan tämmöisiä avoimempia tapahtumia, webinaareja, muita tuossa vuosikellossa. Ja sitten ollaan lähdetty myös avaamaan keskusteluja erilaisiin julkisiin työelämätapahtumiin, foorumeihin, viimeisimpänä keskusteluja vaikka Suomi-areenan, työelämäfoorumin, muiden toimijoiden suuntaan, joiden kautta sitten ikään kuin olemassa olevia platformeja voitaisiin käyttää myös näiden teemojen esiin nostamiseen. Ja ilo, että eturivin toimijoina suomalaisessa työelämässä olette tässä mukana. Joo, just ollaan kosiskellaan Hertta Vuorenmaata, jonka nimi kannattaa laittaa mieleen. Tämä todella niin kuin, tuo niin kuin esille suomalaisen työelämän loistavia puolia globaalissa mittakaavassa ja on isot niin kuin henkiset lihakset puhua näistä asioista. Toivotaan, että saadaan Hertta mukaan tapaamisiin. Kolmas toiminto, jonka kautta me halutaan vaikuttaa, on sitten tämmöinen mediallinen tekeminen, viestinnällinen tekeminen. Toki ihan meidän omat sosiaalisen median sisällöt ja toisaalta kytkeytyminen teidän kanssa yhdessä tehtävään sosiaalisessa mediassa tapahtuvaan viestintään. Meillä on muutamia formaatteja podcast-muodossa. Ollaan Samin kanssa maanantai-aamuihin lähdetty lanseeraamaan tämmöistä hyvää työtä ja huomenta minipodcastia, jotta maanantai-aamut ei olisi ihan niin ketuttavia, niin tämmöistä podcastia. Ja sitten Jannen kanssa me ollaan jo 50 jaksoa tehty tämmöistä Hyvä paha johtaminen podcastia, jossa kohderyhmänä on sitten päättäjät, esihenkilöt, johtajat ja tavallaan tulevaisuudessa halutaan myös kytkeä tätä podcastia ikään kuin niin, että siellä voidaan näitä tämmöisiä hyvän johtamisen käytänteitä entistä konkreettisemmin tuoda esiin. Meillä on ollut aikaisemmissa jaksoissa aika paljon ikään kuin johtamisen asiantuntijoita vieraina, ja sitten me ollaan Jannen kanssa puhuttu siitä, että mitäs jos me vaan pyydettäisiin niitä johtajia itseään kertomaan siitä, että miten tätä johtamista tehdään. Ja toi on yhtenä ajatuksena. Sitten me tullaan tekemään tämmöisiä teemajulkaisuja, keissijulkaisuja yhdessä teidän kanssa, vuositasolla tämmöistä trendikatsausta, ja sitten
voidaan keskustella yhdessä myös mukana olevien toimijoiden kanssa, että miten sitä ansaittua medianäkyvyyttä ja erilaisia mediakampanjoita pystytään tehdä. Heitettäköön jo tämmöinen täky, että tuossa on keväällä esimerkiksi vappu, työn juhla, niin olisiko siinä yksi hetki, jolloin kannattaisikin laittaa vähän paukkuja yhdessä näiden teemojen esiin nostamiseen. Joo, ja nyt on mielenkiintoista nähdä, esimerkiksi kun lähdetään lähestyä Turun sanomia, että miten ne tarttuu, että miten me saadaan, kun tämä myönteisyys on niin kuin vaikea tavallaan myydä sinne lehtien sivuille, niin tätä me harjoitellaan ja kerätään listaa toimittajista, keitä me voidaan sitten härnätä näillä asioilla. Ja Turun Sanomat siis liittyen keissiin, jota ollaan Turun kaupungin kanssa oltu tekemässä.